tanta realtà di cellulosa, dai, ma cosa adesso non si merita, si scoccano, scontra, corto, merita, ma corto, mi sa qua il tiraio a fine, tu qua una uova. Giù, giù. E tanta realtà, che era da lippu, da rigendese. No niin, nyt me ollaan. Voi muuta sanoa, että oli hyvä metro. Vielä on juuleis laadissa sinne. Juuleis laadissa. Tässä näin on pendeltoogiasema. Tai tämmönen Stockholm City-asema. Täältä lähtee pendeltoogi, eli ne lähimmät vähän niinku. No niin, näitä asemalla. Okei, kuinka paljon tulee ihmisiä poika verrattuna se, että neljä ihmistä on ne alas. No nyt tulee viisi. Varmaan täällä. Muistaa, että se on kai huomioon. Jommalta kummalta näistä raiteista. Tässä on ensimmäinen piste. Resa förbi Arlanda sen kräver både UL och SM i ett. Rätt. Det ska man inte ha det i obje. Ja, det är inte bra. No joo, kai. Linje 40 mot Uppsala avgår från spår 2. Resa förbi Arlanda C. Sök till dörrarna. Dörrarna stängt. Tuo 41, niin ei mitään hajoa, mistä tulee. Se kamera. Siitä ne ovat sulkeutuneet lähellä. Sulkeutuneet. Tuo ovet kiinni. Sitten varmaan lähdetään kohta Tukholmaa jatkaa matkaa. Täältähän seisoo ovet suljettuna tässä hetken aikaa ennen kuin tää jatkaa matkaa. Niin nää junat täällä tekee. Pitikö lähteä? Joo, pitää lähteä. Ja niin me lähdetään. Tasainen kyyti kyllä.
täytyy sen verran kanssa. Kuopio. No niin, eli toi juna lähtee tosta ihan kohta, tai siis voit sulkeutua todellakin. No ja turvaavat vielä kiinni. Noin, nyt tuli hiljasta. Ja sitten se lähtee tosta menee. Valotkin himmennettiin tosta justiinsa. Tai sitten oli vaan sattumaa. Mutta toihan penaa tossa aina hetki ovet suljettuna ja pohtii, että mihin suuntaan sitä nyt kannattaa lähteä. Ja sit se vasta lähtee. No niin, nyt se liittyy. Ja haare.